ja päivää tän. Nyt jatketaan siitä, mihin viimeksi jäätiin. Auto on ylhäällä. Aletaan purkaa sitä. Aletaan valmistella moottorin pois nostoa. Ja katsotaan, mitä kaikkea sieltä on mennyt. Tilaa kanava. Lähdetään tutkiin. Kauhea kun innostui purkamaan, niin unohtu vähän kuvata samalla, mutta öljypohja olisi nyt irti. Otetaan tuohon parempaan valoon, niin katsotaan. No niin. Pakko sanoa, että ei näytä kauhean hyvältä. Isoja lastuja löytyy. Tää on ihan täynnä. Ihan täynnä metallia. Tätä on paljon. Joo. Veikkaan, että nyt löytyy missä on vika. Siellä on klappi. Siellä on. Ja tuolla. Yksi tuntu sen jältä. 3/4 mennyt. En tiedä näkyykö. Semmonen pieni. Ja nyt kun vika löytyi, niin ei se auta muu kuin purkaa kone pois. Tässä voi mennä hetki. 1 week later. Uudet lokerit on tuossa. Lasikuituiset whitebodit. Niin otetaan nämä vanhat pois täältä.
Se on irti. Irrotuksessa mukana olleet apukädet ei halunnut videolle, niin se jäi nyt valitettavasti kuvaamatta, mutta sille ei voi mitään. Kiitos kun katsoit. Pistä kanava tilaukseen. Jos missasit edellisen videon, löytyy tosta. Kiitos. Moi.